Sittenkö mennään? Kyllä. Euron karka. Siihen pinkkiviilto nyt. Pinkkiviilto. Pinkki. Neljätoista vihreitä. Missä se yksi oli? Vai sinua, my friend. Elää kiusoo. Ole hyvä. Katsokaa mikä torni. Ai että, toi on mahtavaa katsottavaa. Se on karka. Siinä oli niinkun pinkki. Siinä oli toi äskeinen luhistuminen, niin tommosella idoa katsella. Ai jumalista. Mut karkat sais olla pikkusen parempia kyllä. Ei tämmösiä, ei. No, jotakin ees. Pelimerkkejä. Ole hyvä, luhari. No, neljänkimpat. Okei. Mut sitten, nyt se kuuluisa. Tarkoitin Wildviiltoa. No nyt on kyllä ihan mukava torni. Kyllä. No niin, torni pelasti, mutta tiputtelepä nyt sinne pinkkejä. Tiputa pinkkejä. Joo. Damn it. Peliraha, karka. Päästäänkö me karkaan? Päästiinhän me karkaan, mutta ei ole mitään mahdottomia ilon kiljahduksia kylläkään luvassa tästä karkasta. Peliraha karka. Ja taas peliraha karka. Siis kyllähän tää nyt niinku jakelee näitä karkoja ihan enemmän kuin kehtaa pyytääkään, mutta no 100 kumminkin vähän yli. Se tuppia ois. Sieltähän se kärkäntyyli pörähti. Mitäpä keksii hän? Katsotaan. Nämä ne on semmosia jännittäviä juttuja aina. Sitten on tuhoaminen vielä. Pinkit tulee ylhäältä, mutta joo, ne lähtee pois. Oi vitja, ne connectaa. Eiku. Hetkinen. Joo, kyllä ne lähtee. Joo. Jäi sinne 2 pinkkiä peräti.
Ei minnekään. Yllätä. Ei yllättänyt. Näin tässä olisi jo tiputtunut semmoisen älyttömän mällykäisen pinkkejä. No, siitä sitä pikkuhiljaa kivuttamaan 500. 500 kohti. 500 kohti. Mitä? What? Tämä pizza on semmoinen nimeltään kuin Super, eli S-U-P-P-E-R. En tiedä, onko siinä kirjoitusvirhe, eli se pitää olla Super, vai onko se ihan tarkoituksella sitten Super pizza. Kebablihaa. Hetkinen, mitäs tässä oli? Kebabia, pekonia. Kebab, pekoni. Salami. Pizza suikaleita. Valkosipuli majoneesia. Ranskalaiset. Olikohan tässä vielä muuta? Jotain muutakin majoneesia siinä ehkä oli vielä. Mutta täytyy sanoa, että en ole kyllä tämmöistä pizzaa ennen nähnyt. VTF. Todellakin. 10 € oli hintaa. Joo. Eiköhän sitä tällä pärjäle tämän perjantai-illan. Minä veikkaan, että nälkä lähtee. Näihin todennäköisesti melko herkullisiin kuviin ja tunnelmiin. Mukavaa perjantaita ja viikonloppua kaikille.